Moikka moi! Kurkataan tänään 7 ja 8 päivän luvut. Eli aloitetaan tietenkin 7 luukusta. Ja sieltä tuli Bodyshopin kalenterista lumivärisivellin. Sitten Essien kalenterista täysikokoinen kynsilakka. Tää oli sävyssä With the Band. Myöskin Essensen kalenterista tuli kynsilakka. Tää on sävy Miss Plum Cake. Ritualsilta tuli sama tuote kuin viime vuonnakin. Eli tää The Ritual of Dao Night Balm for the Hands. Ja tässä on valkoista loutusta sekä tuota yviiren, mitä hän lienee sitten onkaan. Sitten Yhdessä Rohherilta tuli luomiväri. Tää on sävyssä By Rose Nacre. Ja English Tea Shopin kalenterista Spiced Red Fruits. Sitten tämän päivän luukusta, eli 8. English Tea Shopin kalenterista tuli tämmönen Savory Blend. Sitten Essentialta käsivoide. Tää on Shea Butter, eli Shea Voin tuoksulla. Sitten kynsilakkoja tuli jälleen tänään, tällä kertaa Yhdessä Rohherilta. Tää on sävy Rose Dahlia. Sitten tietenkin Essien kalenterista tuli kynsilakka. Tää on sävy Marshmallow. Ritualsilta tuli tää Samurai Cooldown-sarjan, eli tää on niinku lähinnä miehille suunnattu. Ja tää tuli myöskin viime vuonna. 2-in-1 shampoo ja suihkugeeli. Sitten vielä Bodyshopilta Mango käsivoide. Eli tällaiset tuli luukuista 7 ja 8. Tällä kertaa ei muuta. Moi moi!